No niin, terve. Se on Sakari taas tässä. Kyllästyi ihmisiin, tuli tänne luola asumaan. No joo, terveisiä täältä Roodokselta. Täällä ollaan Kreikan saaristossa. Ajattelin, että tämän videon aiheena olisi sellainen aihe kuin miten kommunikoida henkioppaiden kanssa. Miten oppia tunnistamaan henkioppaiden energiaa. Miten tehdä tietoista dialogia henkioppaiden kanssa. Tässä on aihe, mikä on tullut useasti esille tämän vuoden puolella, kun tehnyt yksityisiä kanavointia, niin ajattelin, että säästetään vähän omaa aikaa ja tehdään tällainen video, missä kerron lyhyesti, miten pieniä vinkkejä, että miten pystyy muodostamaan tätä tietoista dialogia omien henkioppaiden kanssa ja mitä hyötyä siitä on. Ensin voisi lyhyesti alustaa, jos aihe tuttu, että mitä on henkioppaat. No, mun parhaan näkemyksen mukaan meillä on jokaisella jatkuvasti mukana henkioppaita. Meillä on niin sanottu maallinen henkiopas tai sellainen henkiopas, joka opastaa meitä tietyn elämänvaiheessa. Sitten meillä on myös, tämä nyt varsinaisesti on opas, mutta meillä on myös suojelusenkeli läsnä. Ja sana enkeli nyt sinänsä, sen ei tarvitse viitata mihinkään uskonnolliseen konnotaatioon. Ne kannattaa unohtaa heti, että enkeli on sellainen sana näille enkeleille, jota itse näin myös, että he ovat ikään kuin järjestelmän ylläpitäjiä. Tällaisia korkeasti kehittyneitä järjestelmän ylläpitäjiä, joita voi pyytää apua ihan mihin tahansa aiheeseen. Mutta kuitenkin sitten meillä on myös, voi olla useita myös muitakin oppaita jatkuvasti meidän läsnä. Itse esimerkiksi keskustella jatkuvasti omien arkturislaisten ja siriuslaisten oppaiden kanssa. Eli ne, ketkä on tullut tänne tähdistä. Heillä saattaa olla mukana jatkuvasti tällainen opaskööri, tuomassa vähän apua tähän maalliseen elämään täällä. Mutta kuitenkin se mikä hyöty on sitten keskustella henkiopparin kanssa ja muodostaa tällainen dialogi ja oppia ylipäätänsäkin tunnistamaan sitä, että kenes kanssa tässä nyt keskustellaan. Niin ehkä ensin voisi kertoa sitä, että vaikka me ei olla tietoisia siitä, että meillä on oppaita mukana, vaikka me ollaan ihan kiinni jossain maallisessa elämässä tai meillä ei ole mitään henkistä yhteyttä mihinkään, ei olla ikinä edes kuultukaan meditaatiosta tai mistään, niin silti meillä on jatkuvasti mukana nämä oppaat. Se on ihan universaali laki. Niin kuin lapsella on täällä aikuiset toivottavasti mukana opastumassa, niin myös meillä poloisilla ihmisillä täällä on mukana korkeampia tietoisuuksia, jotka on jo käynyt tämän koulun läpi vaikkapa. Ja he on täällä nyt sitten opastamassa meitä ja tuomassa meille jatkuvasti tietoa siitä, että mitä kannattaisi tehdä tässä elämässä. Ja monesti nämä oppaat saattaa kommunikoida meille sillä tavalla, että me ei välttämättä edes tiedosteta sitä. Eli meille saatetaan tuoda ikään kuin kuiskata meidän korviin asioita. Meille saatetaan tuoda tiettyjä asioita, symboleita, höyheniä, numeroita, tiettyjä ihmisiä, tiettyjä tapahtumia saatetaan tuoda jatkuvasti meidän eteen, kunnes me huomataan, että ahaa, mikäköhän tässä nyt on, että missäköhän mä näen tätä 777 numeroa vaikka 3 kuukauden ajan, että olisiko tässä joku juttu. Tällä tavalla oppaat saattaa meille kommunikoida, tavallaan johdatella meille, vaikka me ei edes tiedosteta sitä, johdatella meitä kohti näitä asioita, kunnes me hokataan, että okei, mä oon nyt hakannut päätä seinään tämän asian kanssa 3 kuukautta, pitäisiköhän tässä kuunnella nyt jotain. Et siinä mielessä myös sellainen tietoinen dialogi oppaiden kanssa on edullista, koska silloin pystyy, ihan niin kuin keskustelisi kaverin kanssa, niin pystyy kommunikoimaan näiden, jotka pystyy katsomaan tuolta korkeammasta kulmasta asioita. Vähän niin kuin ne olisi jossain vuoren päällä ja ne katseisi, ahaa, hei hölmö, hei sinä siellä, hei, haloo, kuuluuko kukaan? Tällä tavalla saattavat kommunikoida meille ja nähdä, niin, että siellä tulee pelkkää muuria vastaan, nyt ei kannata mennä sinne, haloo, kuuleeko kukaan? Tällä tavalla saatetaan meille kertoa kukaan asioita, että mitkä johdattelee meitä kohti sitä meidän sielunpolkua, kohti sitä kehitystä meidän omaan sielunpolulla. Nämä oppaat, heillä on meidän paras mielessä. Et siinä mielessä kannustan opettelemaan myös sitä tietoista dialogia meidän oppaidemme kanssa, koska se voi helpottaa elämää hyvin merkittävällä tavalla. Mä voin kertoa lyhyen esimerkin vaikka itse, että miten itse nykyään kuulen. Että täälläkin kun vaikka kulkee täällä luonnossa, niin saattaa kuulla, että mepäs tonne tai tuolla olisi sellainen paikka, missä olisi sulla hyvä olla. Tai tällä tavalla voi tulla jatkuvasti tietoa arkisessa elämässä siitä, että mitä kannattaisi toimia. Totta kai kun on tämmöinen järpää,
niin ei välillä halua kuunnella sitä neuvoa, varsinkin jos siihen on tottunut, siitä saattaa tulla myös rutiininomaista. Niin välillä sitä toki on kuuntelematta ja tekee mitä tekee ja hakkaa taas sitä päätä seinään ja toteaa, että ahaa, okei, tämäkään toimi. Täytyypä taas, ehkä olisi hyvä taas kuunnella, mitäkään asiaan on sanottavaa. No nykyään se on jo vähän helpompaa, kun on tottunut siihen, että ei ole enää niin vahva mieli, mutta kuitenkin. Ja vähän siitä, että missä tällaiset oppaat, minkälaisten asioiden kanssa voivat auttaa? No ihan arkipäiväisten asioiden kanssa. Itse pyydän jatkuvasti, kun jätän pyörä johonkin lukittuna ja pyydän enkelit suojelusta polkupyörälleni. Tai jos menee vaikka kaupungilla ajaa autolla ja etsii parkkipaikkaa ja haluaa, että parkkipaikka olisi vapaana, niin voi pyytää, että pyydän kun saavun perille, että siellä on minulle parkkipaikka lähellä ja nopeasti. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja ehkä tässä kannustan, sitä voi pyytää suoraan vaikka oppaalta tai voi pyytää enkeleiltä apua. Sitä kyllä sitä oppii sitten, että keneltä sitä apua kannattaa pyytää. Mutta se on jo tosi paljon, että pyytää. Ja tässä kannustan myös pyytämään ääneen. Että mulla on oppaat kertonut, että he kyllä pystyy lukemaan meidän ajatuksia myös. Sitä telepaattisella tavalla lukemaan, mitä me halutaan ja mitä me tarvitaan ja niin edelleen. Mutta monesti mieli saattaa olla, siellä saattaa olla niin paljon hälinää ja mieli saattaa olla monessa paikkaa yhtä aikaa, että on parempi, että kun se sanoo ääneen, silloin he saa siitä paljon konkreettisemman version siitä pyynnöstä. Ja silloin se on myös artikuloitu sanoiksi ja se on tavallaan tarkka se, mitä pyydetään. Ja sitten mitä tulee tähän tarkkuuteen, niin kannattaa pyytää tarkalla tavalla, että mitä haluaa. Että tässä on semmoinen, että jos pyytää vaikka itselleen pyytää, että haluaisin elämääni uuden asunnon, kiitos, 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 niin sitten ne on siellä, että okei, autetaanpa sitä kaveria, tuolla on Kontula Ostarin lähellä hyvä asunto, että ja sitten onkin siellä, että jaha, okei. Ei millään pahalla, Kontula on kaunis paikka, mutta ja tästä on myös semmoinen tarina, että kenkäkaupan pitää nainen oli rahaongelmia, ei oikein mennyt kaupaksi asiat ja hän pyysi oppaalta, että haluan päästä eroon rahaongelmistani, kiitos, kiitos, kiitos. No, 3 viikon päästä firma meni konkurssiin. Et siinä mielessä kannattaa aina pistää siihen sellainen loppupääte, että pyydän apua saamaan sellaisen asunnon, joka on minulle korkeammaksi parhaaksi, kiitos, kiitos, kiitos. Ja jossain tapauksessa, eli lisätään korkeammaksi parhaaksi sinne loppuun. Silloin he osaavat kyllä katsoa, että ahaa, tämä on hänen sielun polullaan korkeammaksi parhaaksi tämä asia. Tai jos pyytää jotain, että pyytää vaikka uuden ihmissuhteen, niin lisää siihen loppuun, että pyydän itselleni uuden ihmissuhteen tai jotain parempaa. Ehkä sä et tarvitsekaan sitä ihmissuhdetta, niin pistää sen tai jotain parempaa, niin silloin he osaavat tuoda jotain parempaa sinulle elämään. Et se on siinä mielessä aika kirjallista se, koska he eivät ole täällä, he eivät täysin tiedä mitä me halutaan, joten on hyvä kommunikoida se asia tarkasti. Et jos sä menet kauppaankin ja pyydät vain jotain juustoa, niin sieltä tulee sulle jotain halvinta mahdollista juustoa, vaikka joka ei olekaan sitten niin hyvää. Mutta tällä tavalla, ja se haluaisin jakaa tässä yksinkertaisen vinkin, miten aloittaa tämä kommunikaatio, tai miten oppia tunnistamaan tätä kommunikaatiota näiden henkioppaiden kanssa. Ja tämä on sellainen yksinkertainen tekniikka, jolla se voi aloittaa. Varsinkin kun on alkuvaiheessa tämän asian kanssa, niin tällä pystyy oppimaan tunnistamaan, miltä minun henkioppaani energia tuntuu. Miltä se minun oppaani kommunikaatio tuntuu. Ja tämä voi tehdä niin, että kun on rauhallisessa paikassa, sillä että tämä on vaikka 5 minuuttia ihan omaa aikaa, istuu alas. Voin suositella myös meditoimaan, jos se on tuttu harrastus. Jos se on, niin voi suositella aloittamaan meditoimaan. Monesti mielen hälinät, mielen äänet, mielen kaikki tarinat, ne saattavat estää sitä kommunikaatiota meidän oppaiden kanssa ja muutenkin tämän henkisen maailman kanssa. Että mieli on hyvin hyödyllinen asia, mutta välillä se voi olla liian äänekäs ja liian dominoiva ja se saattaa estää se ja olla se, että höpö, mitä nämä henkioppaat on ja höpö, ei meillä mitään enkeleitä ole ja mitäs höpö tää on. Että sitten kun me on meditatiivisessa tilassa ja mieli on hiljentynyt, niin siinä vaiheessa voi kuulla paremmin myös omilta oppailtaan viestejä. Että itselle monesti tulee siinä, kun on meditoinut joku 15 minuuttia, niin sen jälkeen saattaa tulla hyvin selkeästi viesti, että ahaa, no niin Sakari, hei, nyt kannattaisi mennä hammaslääkäriin. No niin, hei Sakari, nyt muuten hammaslääkäri olisi hyvä mennä.
sitten sitä saadaan toistaa, että no niin, nyt alkaa olla aika lähellä, että voi mennä tuonne aivohermoihin toi sairaus, että nyt kannattaisi mennä oikeasti hammaslääkäriin, että nyt olisi vähän kiire, että no niin. Ja sitten sitä saat vähän hölmönä saattaa, okei, no mä menen sinne hammaslääkäriin. Tällä tavalla. Mutta siis he saattavat neuvoa ihan arkisissa ja isoissakin asioissa jatkuvasti. Ja sanoisin, että me monesti jopa saadaan jonkinlaista viestiä, jos meillä on joku terveysongelma tai joku ongelma elämässä. Mutta me ei välttämättä ole sitä kuunnella sitä, koska meillä ei opetettu näitä asioita tai meillä ei ole kykyä kuunnella sitä viestiä. Niin tähän tämmöinen yksinkertainen temppu, millä alkaa opettelemaan tätä. Se on niin, että istutaan alas, kun ollaan rauhallisessa paikassa ja vähän mieli hiljentynyt, tullaan tähän paikkaan tähän hetkeen. Ja sitten voidaan pyytää, että pyydän henkioppaani, että tule tuohon metrin päähän edessäni. Pyydetään se tuohon meidän aurakentän sisään. Pyydetään se tähän meitä ympäröivän aurakentän sisään. Metrin päähän. Pyydetään meidän henkioppas tuohon metrin päähän. Ja tunnustellaan, miltä tuntuu, kun tuo henkiopas tulee tuohon metrin päähän. Et samalla me myös annetaan lupa sille henkioppaalle tulla meidän kenttään. Ja sekin on myös tärkeää, tämä kysymys ja lupa ja niin edelleen, että luvan kautta ja kysymysten kautta aina. Että jos tuntuu, että varsinkin alkuvaiheessa, jos joku tulee puskemaan jotain tietoa, jos se tuntuu puskevalta, niin se saattaa olla, että silloin se ei välttämättä halua sinun hyväsi, mutta palataan siihen kohta. Jatketaan tämä tekniikka. Eli pyydetään henkiopas tuohon metrin päähän. Ja sitten jos ei tunnetakaan siinä mitään, niin voidaan ottaa semmoinen harjoitus, ja tämä on muutenkin hyvä siinä opettelussa, että tuodaan kädet vaikka polville, tähän kämmenet ylöspäin, ja pyydän henkioppaani vahvistamaan tunnetta vaikka tuossa vasemmassa kämmenessäni. Ja sitten tunnustellaan, että tuntuuko siinä joku muutos. Se voi tuntua kylmältä, kuumalta, paineelta. Ja jos siinä ei tunnu mitään, niin sekin on ihan okei. Sitten voi pyydän, että tuota tunnetta vahvistetaan 2-kertaisesti, 4-kertaisesti, 8-kertaisesti, 16-kertaisesti. Ja sitten kun tuntee edes jonkinlaisen pienen muutoksen, niin sitten havainnoi, ahaa, tällainen se energia on henkioppaalle. Se on vähän niin kuin kätellään oikeassa elämässä, että terve, terve. Ja sitten myös on hyvä, kun tuntee sen energian, kun tuntee jonkinlaisen muutoksen, on hyvä kysyä, kuka sinä olet ja mitä sinulla on minulle kerrottavaa? Kuka sinä olet ja mitä sinulla on minulle kerrottavaa? Kuka sinä olet ja mitä sinulla on minulle kerrottavaa? Toistaa tämän 3 kertaa tämän kyselyn. Se on tällainen universaali sääntö. Ja sen universaalin säännön mukaan, kun toistaa 3 kertaa tämän kysymyksen, niin silloin sen tietoisuuden on paljastettava, kuka hän on, todellinen luontonsa ja mitä hänellä on asiaa nyt tässä hetkessä. Tai voi myös kysyä niin, että kuka sinä olet ja mitä asiaa sinulla on minulle. Kuka sinä olet ja mitä sinä tahdot. Kuka sinä olet ja mitä olet täällä tekemässä. Tällä tavalla voi vaikka kysyä. 3 kertaa toistaa, niin sen tietoisuuden on paljastettava todellinen luonteensa. Ja tässä palataan hieman siihen, mistä aikaisemmin mainitsin, siihen, jos tuntuu joskus siltä, että joku puskee tietoa, että tulee semmoisia viestejä vaikka, että hyppä alas, kun parvekkeella kuuluu, hyppä alas, anna mennä, hyppä alas, hyppä. Niin sitten kannattaa miettiä, että kuka tää nyt oikein koettaa mulle kertoa. Ja sitten voi kysyä, että kuka sinä olet ja mitä sinä tahdot, kuka sinä olet ja mitä sinä tahdot, kuka sinä olet ja mitä sinä tahdot. Niin monesti saattaa olla, varsinkin kun alkaa henkinen polku aueta, niin sieltä saattaa tulla kaikenlaisia häirikköhenkiä mukaan vähän testailla, että lähtisikö tämä tyyppi mun juttuihin mukaan. Ja tykkää siitä. Monet niistä saattaa olla matalamman värähtelytaajuuden henkiä tai sitten hyvinkin korkeita henkiä, jotka haluaa tietyllä tavalla vaan kokea elämää meidän kautta ja ne tykkää, että ton tyypin kenttään pääsee kiinni. Et mennäpäs vähän kertoa sille liirumlaarumia ja katsotaan totteleeko se. Tässä on semmoinen kulma, että moni lapsi varsinkin on vielä auki näille energioille ja jos huomaatte, että lapsi juttelee jollekin mielikuvitushahmolle, niin kannattaa ehkä miettiä, että ehkä lapsi keskustelee henkioppaansa kanssa. Tai jos lapsi kertoo, että hän jutteli mielikuvituskaverin kanssa, niin silloin kannattaa olla avoin sillä asialla ja hän voi olla hyvinkin tietoinen siitä, että hänellä on mukana vielä tällainen opas. Että jossain vaiheessa sitten ne alkaa sulkeutumaan, mutta ei kannata ainakaan sanoa, että ei semmoista ole olemassa, että älä usko tommoseen. Että monesti tällainen
historia sulkee meiltä nämä tapahtumat, nämä asiat elämästämme. Mutta kuitenkin kannattaa olla aina tietoinen, kenen kanssa kommunikoi ja mitä tämä tietoisuus haluaa meille tuoda. Et meidän henkioppaat, meidän oppaat, meidän suojelusenkelit, he haluavat meidän korkeinta parasta. Mutta sitten on myös näitä häirikköhenkiä ja muita, jotka saattavat tulla meihin kiinni ja alkamaan vaatimaan kaikkea ja kertomaan meille, että me ollaan voimakkaita tai jotain tällaista höpölöpöä. Ja niitä kannattaa sitten kuunnella hyvin tietoisesti. Ja vaikka siihen lähteekin siihen hommaan myös, niin se on sitten osa sitä oppipolkua, että ei siitäkään kannata liikaa sitten huolehtua, että jos niin menee. Mutta kuitenkin tällä tempulla pyytää sitä tunnetta, pyytää ja tiedostaa ja tunnustelee, miltä oppaani tuntuu, mitä sinulla on asiaa. Ja sitten kuuntelee. Se kuuntelu on tärkeää. Sitä kautta se kommunikaatio sitten tulee. Ja kannustan elämässä, sitten kun alkaa oppimaan tätä voi joutua harjoittelemaan vaikka 3 kuukauden aikana pari kertaa viikossa, niin se kyllä sitten se kommunikaatio ja dialogi alkaa avautumaan, jos vaan itse on läsnä siinä ja itse on valmis kuuntelemaan. Mutta he voivat auttaa meitä hyvinkin suurissa asioissa elämässä. Pahoittelen, tämä on 3. kerta kun kuvaan tämän videon. Mutta joo. He voivat auttaa meitä hyvinkin isoissa asioissa elämässä. Esimerkiksi itse pyydän, kun menee tällaiseen matkalle, missä on rajoitettu aika, niin saatan pyytää ennen matkaa, että pyydän ohjausta polulleni, että löydän juuri ne paikat ja juuri ne ihmiset, jotka ovat minun korkeammaksi paraksi tässä paikassa ja tässä hetkessä. Kiitos. Ja joskus silloin saattaa saada ihankin suoraa ohjeistusta, että hei, meepä vaikka tuonne, tai saattaa katsoa karttaa ja sormi osuukin yhtäkkiä johonkin paikkaan, että okei, tuolla on jotain mielenkiintoista. Ja tällä tavalla se ohjeistus saattaa tulla hyvinkin suoralla tavalla, jos on vaan avoin ja kuuntelee sitä. Monesti toki ei sitten halua kuunnella, voi jatkaa näitä vanhoja tapoja, mutta kyllä se jossain taas huomaa, että kyllä heillä onkin sitten minulle korkeammaksi paraksi asiaa. Mutta joo, ehkä tämä riittää tästä aiheesta. Kannustan dialogiin henkioppaiden kanssa ja sieltä voi löytyä hyvinkin mielenkiintoisia polkuja elämään sitä kautta ja hyvinkin suoraa opastusta siihen, mikä on itselle korkeammaksi parhaaksi. Mutta joo, otakaa pikkuhiljaa ääni mennä. Ensimmäisellä kerralla kamera ei osunut oikeaan kohtaan, toisella kerralla ei ollut kamera edes päällä. Nyt tää 3. kerta varmaan meni putkeen. Mutta mun nimi on Sakari ja terveisiä sinne, missä ikinä ootkaan. Terveisiä täältä Roodoksesta sinne. Ei kun hörölömpsis ja morjentes!